Hyvää huomenta. Pörssissä on haettu levottomasti suuntaa popcornit kädessä odotetun Fedin tiedotustilaisuuden jälkeen. Pääjohtaja Powell esiintyi odotettua haukkomaisempana, mikä tarkoittaa siis Fedin kiristävää rahapolitiikkaa hieman nopeammin. Meemit, missä Powell printtaa osakkeet ylös, ovat nyt todellakin eilisen juttuja. Kuten olen usein alleviivannut, kun inflaatiosta tulee ongelma, ei Fed ole enää sijoittajan kaveri. Onhan Fedin mandaatti kuitenkin mahdollisimman vahvan työllisyyden sekä kohtuullisen inflaation saavuttaminen, ei osakemarkkinan buffaaminen, joka on ollut viime vuosina vain sivuseuraus taloutta elvyttävistä toimista. Powellia ei enää kamalasti stressaa, jos pörssi vähän rommailee. Totta kai pitkäjänteisen sijoittajan uralla tulee Fed tekemään vielä monia liikkeitä suuntaan jos toiseen, eikä liikaa kannata sotkea omiin osakepoimintoihin murheita keskuspankkien liikkeistä. Oleellisinta on poimia hyviä firmoja salkkuun kohtuullisella arvostuksella ja itselleen mieluisella tuotto-odotuksella riskit huomioiden. Erityisesti lyhyiden korkojen räväkkä nousu ja korkokäyrän tasaantuminen kuitenkin viestii sijoittajille, että Fed on masokistisesti valmis antamaan talouden ottaa osumaa, jotta inflaatio taittuisi. Helpon rahan aika on siis ohi. On muuten hyvä tiedostaa, että Fedin kiristäminen osuu koko maailman talouteen, sillä onhan dollari tärkein valuutta. Olen törmännyt usein Twitterissä tähän käppyrään, missä on lähes petollisen soljuvasti sovitettuna saksalaisen ZEW-instituutin keräämänä finanssialan toimijoiden odotukset inflaatiosta verrattuna oikeasti toteutuneeseen euroalueen inflaatioon. Tämä vieläpä niin, että inflaatio-odotuskäppyrä on siirretty 6 kuukautta eteenpäin, jotta nuo osuisi kohdalleen. No joo, pääviesti on, että eri finanssialan toimijat odottavat inflaation lässähtävän seuraavan parin vuoden aikana ja että usein odotukset ovat toteutuneet. Tai sitten on vastattu kyselyyn aina nykyisen trendin mukaisesti, paitsi nyt. Tämäkin pieni datapiste kantaa oman pikku kortensa kekoon sen puolesta, että pian sijoittajien yhtenä pääpuheen aiheena on inflaation jäähtyminen. Jäähtymisestä puheen ollen pörssihän on eteenpäin katsova markkina. Sillä ei ole väliä niinkään, mitä tapahtuu juuri nyt, vaan sillä, mihin asiat kehittyvät seuraavan vuoden säteellä. Olen useilla videoilla nostanut sen seikan esiin, että siellä täällä talousindikaattorit alkavat pihmitä. Se on rajun kasvun jälkeen ihan normaaliakin, mutta jos jäähtyminen muuttuu suorastaan jäätymiseksi, voi se heittää kapuloita rahapolitiikan kiristämisenkin rattaisiin. Tässä näette OECDn talouksien NS-johtoindikaattorin, joka on vaapumassa laskusuuntaan. Jos tämä kehitys jatkuu, ei olisi ihme, mikäli tämän vuoden loppupuolella puhutaan enemmänkin talouskasvun hidastumisen vaaroista ennemmin kuin ylikuumentuneesta taloudesta. Tätä viestiä komppaa myös IMF:n tuoreet talousennusteet. Talouden ennustaminen on vaikeaa, mutta IMF:n ennusteitahan seurataan ympäri maailmaa. He viilasivat juuri talousennusteita jälleen hieman alemmalle tasolle tältä vuodelta 4,4%, aiemman 4,9% sijaan globaalisti. Joskin ensi vuoden ennustetta nostettiin hieman. Yhdysvaltojen talouskasvua leikkaa Joe Bidenin elvytyspakettien surkastuminen ja Kiinan talouskasvua kiinteistöpuolen kärjistyneet ongelmat. Olen yrittänyt viime aikoina lietsoa optimismia etenkin laadukkaiden kasvuyhtiöiden osalta, joista monien arvostuskertoimet kolisevat jo koronakriisiä edeltäneelle tasolle. Vaihtelun vuoksi vilkaistaan tällä videolla kunnon karhunäkemystä. Kokeneen varainhoitomiljardööri Jeremy Granthamin mielestä ennenkin jenkkimarkkina on nyt stratosfäärisissä korkeuksissa ja tuleva romahdus vie SP500 sen 2500 pisteeseen. Eli hän on povaamassa yli 40% kurssilaskua. Kuinkas nyt näin? Kiitämme tässä vaiheessa videon katsomisesta, muista laittaa peukka ylös ja kommentoida, jos sopit jotain uutta ja viihdyit. Eräs finanssikriisin jälkeisen massiivisen eeppisen nousumarkkinan pääkritisoija on ollut varainhoitomiljardööri Jeremy Grantham. Vielä viime vuonna hän puhui eeppisestä kuplasta, mutta nyt panoksia on nostettu, koska olemme kuulemma superkuplassa, jota keskuspankin löperyys on ruokkinut. Tämä 83-vuotias sijoittaja on nähnyt tyrskyn jos toisenkin ja haistanut ennenkin kuplat hyvissä ajoin, kuten Japanin megakuplan, teknokuplan ja asuntokuplan. Hänen kuplavaroituksia siteerataan laajasti sijoitusmedioissa ja viimeinen jyrähdys noterattiin ihan Suomessakin asti. Kävin muuten aiemmalla videolla läpi Japanin pörssikuplan syntymistä ja kehitystä. Sitä voi pitää aikana kuplien äitinä, kannattaa katsoa, jos oli vielä vilkaissut, laitan linkin kuvaukseen alle. Jeremyn maine kuplahaistelijana on kuitenkin hieman kärsinyt, sillä hän oli kyllä oikein positiivinen osakkeiden suhteen finanssikriisin romahduksen jälkeen, mutta pää kääntyi pian karhuksi ja esimerkiksi itse muistan karhun murina jatkuneen viimeiset 10 vuotta, mitä olen hänen kommentteja lukenut. Aikainen lintu ei aina nappaa matoa osakemarkkinalle. Silti mielelläni letkautan korvaani kokeneille sijoittajille. Kuten Jeremy Essel alussa itsekin toteaa,
Hän sijoitti nuorena kollina 60-luvulla osakkeisiin, jotka 10-kertaistuivat ja sitten romahtivat takaisin lähtöpisteeseen. Hän ei silloin kuunnellut kokeneiden sijoittajien varoituksia. Hän myös epäilee, että hänen tämän päivän huutelut menevät kuuroille korville. Ainakin jos boomereihin antagonisti suhtautuvien timanttikäsien suuntaan huutelee, niin näin on. Jeremy nostaa hyvän pointin esiin, miksi kuplat ovat niin vahingollisia. Ne saavat ihmiset tuntemaan itsensä varakkaammiksi, mitä he todellisuudessa ovatkaan. Ne saavat ihmiset lisäämään someprofiilikuvinsa lasersilmät. Se aiheuttaa liikaa itseluottamusta ja kulutusta talouteen. Tätä kutsutaan NS-varallisuusefektiksi. Ekonomisti Kenneth Galbraith on kutsunut efektiä vähemmän mairittelevasti vapaasti suomennettuna kavallukseksi. Tämä siksi, että kun kaikki luulevat vaurastuneensa samaan aikaan, niin kun jossain vaiheessa kupla kosahtaa, jotkut tulevat köyhtymään rutkasti. Paperilla ison varallisuuden takaa paljastuu tyhjä rahakirstu. Kun kupla deflatoituu, se iskee koko talouteen kulutuksen painumisena ja kaikenlaisena harmina. On myös kohtelias nyökkäys meitä nuoria säästäjiä kohtaan, että jos omaisuusluokkien arvo paisuu kattoon asti tänään, niiden tulevaisuuden tuotto on oletettavasti huonompi. Sitten Jeremyn argumentin ytimeen. Jeremyn mielestä asialle voi piirtää trendin, ja kun ne poikkeaa trendistä riittävästi ylöspäin, ne ovat kuplassa. Pörssin tapauksessa Jeremyn mielestä etenkin jenkkiosakkeet ovat loikkineet ylös paljon nopeammin, mitä ne ansaitsisi. Meidän sijoitusfoorumilla nimimerkki Kelpiä Racer tosin huomautti osuvasti, että aikainnetta vaihtamalla trendiviivathan sojottaa minne sattuu. Replikoin Blummalla näitä trendiviivoja ja näiden tuttu ongelma kyllä on, että valitsemalla mieluisen aikajänteen nämähän saa törröttämään sinne ja tänne kuin huonosti rakennetun hirsimökin hirret. Aina näitä ei voi edes piirtää. Kaiken kukkuraksi pörssin rakennehan muuttuu koko ajan. Tämän päivän pörssi on ihan erilainen koostumukseltaan kuin pörssi vaikkapa 40 vuotta sitten. Aiheesta kiinnostuneille kävi läpi aiemmalla vartilla pörssien alkuräjähdys, miten pörssien tuotot ovat hypänneet uudelle asteelle 80-luvulta alkaen ja miten pörssiyhtiöt ovat ihan eri eläimiä kuin aiemmin. Totta kai argumentti ei pelkästään ole kiskaista yksinkertainen regressio-viiva SP500 datasta, vaan mitä aiemminkin olen Jeremyn kommentteja lukenut, hänen mielestään arvostuskertoimet ovat tyystin kestämättömällä tasolla. Yritysten kannattavuudet ovat myös kuplassa, korot ovat kuplassa, eli liian alhaalla, ja kun kaikki tämä normalisoituu, SP500 kolisee 2500 pisteeseen, ja Nasdaq-indeksiä ei kannata siinä vaiheessa edes ääneen mainita. Paluu keskiarvoon on hänen ajattelun ytimessä, jos oikein tulkitsen. Tähän argumenttiin voi kyllä todeta kuivan nasevasti, että ajat muuttuvat ja kuten olen usein näillä videoilla nostanut, on firmojen kannattavuuksien parantuminen suht jykevän sorttinen ilmiö. Toisekseen osakkeiden tuottovaatimus ei ole yliajan vakio ja on hyvin mahdollista, että se välillä laskee pitkiksikin ajoiksi. Siksi peräpeiliin tuijottaminen on vaarallista käännöskohdissa. Jos tulokset ei laske, niin SP500 PE olisi 2500 pisteessä joku alle 13 tuolloin, mikä ei ehkäpä maailman johtaville firmoille tässä korkoympäristössä kuulosta paljolta. Totta kai näissä vasta-argumenteissa on mietoaromi "this time is different" tuoksua. Tällä kertaa kaikki on toisin on vaarallinen ajatus, jos se vie liian pitkälle, mutta maailma ja pörssi sekä sijoittajat muuttuvat koko ajan. Jeremyllä on hyvä kuvaaja, miten kuplien huipulla pörsseillä on tendenssi lähteä hillittömään loppurynnäkköön päätyyn asti. On totta, että tämä viimeisen parin vuoden pullistuminen pörssissä on ollut suht aggressiivinen. Sen lisäksi hän huomauttaa, että kuplien huipulla nähdään järjetöntä käyttäytymistä. Kun miettii GameStopia, AMCtä, timanttikäsiä, vetyä, lasersilmiä ja spakeja, niin mitä tämä sitten on ollut, ellei ainakin pörssin osittaista kuplautumista myönnettäköön. Jeremy argumentoi myös, että pörssirallin huippu on kourallisen firmoja kiskoma reki, mutta siihen löytyy kyllä dataa vastaan. Tässä näyttää, miten viime vuonna pörssissä myös tasapainotettu indeksi nousi yhtä paljon kuin indeksi, missä isot jyrää. Teknokuplassahan nousumarkkinahartiat kapenivat niin, että iso osa osakkeista oli jo karhumarkkinassa vuoden päivät siinä vaiheessa, kun indeksin huiput saavutettiin. Siten tämän päivän nousu on ollut paljon inklusiivisempaa, vaikka totta kai buntsibum-osakkeet ovat kosahtaneet. Mutta se on ihan normaalia markkinan toimintaa, että aina jossain on rommailu päällä, eikä ylilyönnit kestä ikuisesti. Toisin sanoen, en ainakaan ihan itse niele sellaisenaan Jeremyn argumentteja, joskin mitäs tässä reilu 10 vuoden kokemuksella väittelemään yli 60 vuoden kokemusta vastaan. Vaikka ei olisikaan Jeremyn kanssa samaa mieltä, niin yhtä kaikki on hyvä altistaa itseään myös hyvin karhuisille ja kriittisille näkemyksille, niin ei tule yllätetyksi housut kintuissa. Laitan linkin Jeremyn esseeseen kuvaukseen alle, jos haluatte käydä itse lukaisemassa karhun kirjalliset murahtelut. Jeremyn esseen jälkeisessä liitteessä on huomio, miten korkea inflaatio on murhaava arvostus kertoimilla. En tarkalleen tiedä, miten tämä on laskettu, mutta kehtaan tätä näyttää silti, koska olen nähnyt paljon vastaavia havaintoja inflaation negatiivista vaikutuksesta.
osakkeisiin. Kuten otsikko sanoo, väitetyn osakekuplan pitäisi sulkea silmänsä inflaatiolta jatkuakseen. Tuo on argumentti, joka on helpompi niellä. Jos inflaatio ei oikeasti vastoin odotuksia rauhoitukaan, niin osakkeisiin yleisesti ottaen tarvitse välttämättä hetkeen koskea ainakaan innolla. Mainittakoon vielä, että eilen Bloombergin haastattelussa Jeremy heitti vielä tylymän ennustuksen inflaatiosta. Ihmiskunta elää yli maapallon kantokyvyn ja jossain vaiheessa halvan ruoan ja halpojen raaka-aineiden aika on ohi samalla kun geopoliittiset jännitteet kärjistyvät. Tämä on liian iso ja diippiaihe tälle videolle purtavaksi, joskin huoli on aiheellinen. Sijoittajille tyypilliselle optimismille ei myöskään ole tapana ajatella tulevaisuutta, jossa reaalimaailman elämän ja biodiversiteetin kustannuksella ei pysty kärrepymään loputtomasti osinkoja omiin taskuihin. Mikäli meidän nykyistä elämäntyyliä ei voida jatkaa teknologisen kehityksen keinoin, vaan edessä on elintason vajoaminen maapallon kantokyvyn monin tavoin ylityttyä, kuten Jeremy käytännössä povaa, on vaikea nähdä ongelmaa ratkaistavan keskuspankkien printtereillä ja tuskin osakkeetkaan rakastavat romahtavia ekosysteemiä, kuivuuksia, kansainvaelluksia, merenpinnan nousuja, kriisejä ja kaikkea muuta harmia, mitä se toisi mukana. Sinänsä on hyvä kysymys, onko meidän nykyinen elintaso ja kulutukseen pohjautuva yhteiskuntajärjestelmä varallisuuksineen päivineen yksi iso kupla. Inderes.fistä löytyy tänään Mariannen makrokommentit Fedin kokouksesta, Kreaten päivitys eilisen tuloksen jälkeen sekä tietysti kommentteja päivän tulosjulkisteista, kuten UPM. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.